Hei! Imahoku täyttää tänä vuonna 10 vuotta ja tarjoaa huippu- ja vuositarjouksia. Länsi-Helsingin Parkinson Kerho ja Imahoku järjestävät yhteistyössä kurssisarjan itsetunto ja hyvinvointi. Kurssisarjan tavoitteena on auttaa vahvistamaan toimintakykyä ja saada hyötyä harjoituksista, jotka kohdistuvat mielenprosesseihin, kuten muistin ja toiminnan ohjauksen kehittämiseen, ja joilla on myös merkitystä elämänlaatuun. Yleisen alakuloisuuden estämiseksi osallistui Imahokouluun Non-Stop ennaltaehkäisevän kurssisarjan, johon kuuluu 4 osiota, 2 ulkoiseen ja 2 sisäisen minään. Haluatko aloittaa syystalvikauden tuomalla värikät syksyn värit oman elämän nostamalla mieliala? Syyskuussa voidaan tutustua värien parantavan maailmaan kurssilla väriviestit ja väriterapia sekä hyvinvointi ja käyttää tietoa jokapäiväisessä elämässä itsehoitona. Lokakuussa on tyylikurssi ja kirpputori, marraskuussa enneagrammi ja onnellisuus ja joulukuussa aarekarta toteuttaa unelmia. Näiden edeltävien kurssien ansiosta joulukuussa on helpompi asettaa uuden vuoden tavoitteet sekä oppia aarekartan salaisuudet, mitä auttaa toteuttamaan unelmiasi. 23. lokakuuta pääset tyylikurssi- ja kirpputorikurssille huippuedullisella ryhmätarjouksella. Kiinnostako sinua hakea uutta tietoa, miten korostaa oman vartalon ja kasvun tyypien parhaita puolia uudella tavalla, saada lisää itsetuntoa, säästä aikaa ja rahaa. Kurssit auttavat naisia sekä miehiä luomaan oman tyylipersonan. Kurssilla voi ottaa mukaan omat vaatteet ja asusteet, joita ei ole käyttänyt yli vuoteen tai ei tiedä, miten niitä voi yhdistellä. Voit luoda uuden tyylin vanhoista vaatteista. Kurssilta saat kaikki avaimet käteesi siitä, miten näytät hyvältä, saat lisää itsevarmuutta ja opit hallitsemaan elämääsi säästämällä aikaa ja rahaa. Onko sinun vaikea tehdä vaateostoksia tai kierretteletkö kaupoissa ilman selvä päämäärä? Tuntuuko sinusta, että vaatekaapisi on täynnä vaatteita, mutta ei ole mitään päälle pantavaa? Kiinnostako sinua, miten peittää kehon epäkohdat ja tietää kampaukset, jotka sopivat sinulle parhaiten? Tyylianalyysin tarkoituksena on löytää elämäntyylillesi sopivat vaatteet. Tule löytämään oma tyylisi. Ota mukaan asusteet ja vaatteet, joista et ole varma, käytätkö niitä vai et. Tarpeettomat voitte myydä keskenään kirpputorin muodossa tai antaa kurssille. Tervetuloa mukaan kaikki kirpun jäsenet ja kutsumia. Ja stailla uusi tyyli.